Oikein hyvää alkuiltaa ja lämpimästi tervetuloa torjumaan huijauksia. Tämä lähetys on vähän tavanomaista uutislähetystä pitempi ja keskittyy vain tuohon yhteen erittäin tärkeään ja ajankohtaiseen teemaan, siis huijauksiin. Tervetuloa kaikki Nordean asiakkaat yli 20 tilaisuudessa siellä eri puolilla Suomea. Samoin te kaikki, jotka seuraatte tätä lähetystä striimin kautta. Kaikkiaan meitä on koolla noin 5,500, eli melkoinen joukko Nordean asiakkaita ja pankin omaa väkeä. Minun nimeni on Keijo Leppänen. Muutamat teistä olen ehkä muilla kanavilla silloin tällöin tavannutkin. Pistin varmuuden vuoksi rusetin kaulaan, että tunnistatte ja erotatte esimerkiksi Matti Röngästä. Ohjelmassamme on pari alustusta ja niiden jälkeen reipas paneelikeskustelu. Illan puhujina meillä ovat psykologi ja tietokirjailija Katja Myllyviita, kehitysjohtaja Jaana Koivukangas rikosuhripäivystyksestä sekä Nordean tämän illan ykkösketju, johon kuuluvat petosviestinnän asiantuntija Annukka Multanen ja petostorjunnan asiantuntijat Sara Helin ja Lasse Riihimäki. Uskallan luvata, että illan aikana saamme kaiken olennaisen tiedon huijausten torjunnasta ja toimista, jos on tullut huijatuksi tai jos joku läheinen on tullut. Sen lisäksi teillä, hyvät katsojat, on mahdollisuus osallistua äänestyksiin verkon kautta ja esittää kysymyksiä, joihin pyrimme vastaamaan paneelikeskustelun yhteydessä. Tuo yhteydenotto tänne päin tapahtuu kätevästi lähetysalustalla tai menemällä osoitteeseen slido.com ja siellä hashtagillä Nordea 2024. Tällaista on siis luvassa seuraavan tunnin aikana ja sanon tässä jo senkin, että siellä alueilla tilaisuudet ja toivon mukaan tarjoilutkin jatkuvat tämän lähetyksen jälkeen. Striimin ääressä olevat sen sijaan valitettavasti joutuvat keittämään iltakahvinsa ihan itse. Mutta nyt ensimmäiseen alustukseen Nordean petosviestinnän asiantuntija Annukka Multanen. Tervetuloa avaamaan peliä, Annukka. Kiitos. Sulla on edessä tässä tarjottavana meille erittäin laaja kattaus, mutta kun meitä, jotka muistamme vain vähän asioita, on varmaan muutama minun lisäkseni, niin mikä on sellainen asia, jonka toivot, että jokainen meistä muistaa? Yksi asia. Tästä mun esityksestä kaikkien pitäisi tämän jälkeen muistaa olla tarkkana linkkien kanssa. Ja sen lisäksi, että muistaa sen itse, niin kertoo siitä myös eteenpäin ystävälle tai perheenjäsenelle. Hyvä, ollaan tarkkana seuraava vartti. Kiitoksia. Otsikkona meillä on tänään huijaukset yleistyvät ja se pitää täysin paikkaansa. Sen tietää myös finanssiala. He on julkaissut lukuja vähän siitä, kuinka paljon meitä suomalaisia huijataan. Ja viime vuonna meiltä yritettiin viedä yli 75 miljoonaa euroa erilaisten huijausten avulla. Mutta kaikki nämä rahat eivät onneksi päätyneet huijareiden taskuun, vaan pankit pystyivät estämään ja palauttamaan näitä maksuja yli 30 miljoonan euron edestä. Niin, erittäin suuria summia. Mikä selittää näin valtavan rajun nousun näissä tolpissa? No se kertoo sen, että tämä ilmiö ei valitettavasti ole ainakaan laskusuuntaan päin ja sen, että ihan oikeiden asioiden äärellä ollaan täällä tänäkin iltana. Aivan varmasti ollaan, jatketaan tästä. Eniten suomalaiset menettivät rahaa sijoitushuijauksiin, joihin menetettiin yli 16 miljoonaa euroa. Ja kuten muutkin huijaukset, myös sijoitushuijaukset on tänä päivänä pitkälti verkossa ja lähes aina sosiaalisessa mediassa. Se voi olla WhatsApp tai se voi olla Instagram, Facebook tai valemainos. Ja kuten tästä toisesta kuvasta näkyykin, missä mainostetaan virtuaalivaluuttaa, niin ne oikeastaan kaikki liittyvät jollain tavalla kryptovaluuttaan tänä päivänä. No mitkä on sellaista 3 tapaa, millä me voidaan tunnistaa sijoitushuijaus?
Ensimmäisenä siinä on vähän liian eksklusiivista palvelua, henkilökohtainen sijoitustiimi tai vastuuhenkilö, ja sen takia onkin tärkeää muistaa suhtautua kriittisesti kaikkiin yllättäviin yhteydenottoihin. Välillä se yhteydenpito sijoitushuijauksissa saattaa olla jopa holhoavaa. Saa paljon puheluita, paljon viestejä, halutaan asentaa etähallintaohjelma, jotta ne toimeksiannot voidaan tehdä minun puolestani. Ja silloin on tärkeää uskaltaa katkaista se yhteydenpito, eikä pidä antaa kenenkään asentaa niitä etähallintaohjelmia omille laitteille. No viimeisimpänä vanha viisaus, jos se on liian hyvää ollakseen totta, se ei ole totta, pitää paikkaansa myös näissä. Ja silloin kannattaa rohkeasti ottaa asia puheeksi oman läheisen tai oman pankin kanssa, jos löytää tämmöisen sijoituskohteen, mitä hieman epäilee, että voikohan tämä olla totta vai ei. Sijoitushuijausten lisäksi suomalaiset menettivät paljon rahaa, yli 12 miljoonaa euroa tietojen kalasteluun. Ja nyt voittekin avata sen Slidon sieltä slido.comista tai käyttää tuota QR-koodia ja laittaa sinne hashtag Nordea2024 ja pääsette vastaamaan ja kertomaan, että onko sinun pankkitunnuksiasi tai korttitietojasi yritetty kalastella. Nämä vastausvaihtoehdot kertoo oikeastaan jo aika hyvin, että millaisia eri vaihtoehtoja on. Tekstiviestit tai sähköpostit, jopa puhelinsoitot, sosiaalinen media, tai voi olla, että kenenkään tunnuksia ei ole yritetty kalastella. Niin, sitähän me tässä nyt kovasti kyselemme, mutta tekisi mieleni kysyä sulta vastakysymys, että onko sun tietoja yritetty kalastella? No on, kyllä. Onko onnistuttu saamaan? No ei ainakaan tietääkseni. Hyvä. Miten se on tapahtunut? Mikä on tyypillistä? No tyypillisintä on, mitä itse olen kohdannut, niin tekstiviestit ja sähköpostit, mikä näyttää olevan myös täällä aika monella semmoinen, mitä on kohdannut. Puhelinsoittoa on jopa ehkä vähän vielä odottanut, että joskus jopa toivoisin, että mulle soitettaisiin, niin pääsisi vähän tekemään tällaista vastahaastattelua. Onko tässä tapahtunut muutosta, eli että joku on yleistymässä ja toiset hiipumassa? No ainakin se, mikä muutos on tapahtunut, on se, että se laatu on parantunut. Me suomalaiset ollaan ennen ajateltu, että no suomen kieli suojaa meitä, että kyllähän minä nyt huomaan, jos mun tietoja yritetään kalastella, mutta se ei valitettavasti pidä enää paikkaa. Se on tosi hyviä ne viestit. Aina puhutaan tunnusluvusta ja sen kätkemisestä. Mitä sanot niille, jotka ovat antaneet ehkä ikäihmiset tunnuslukunsa perheen käyttöön, luotettavien lasten käyttöön? No niitä pankkitunnuksia tai korttitietoja ei pitäisi jakaa kenenkään kanssa. Pankkimaailmassa ne vertautuu aika hyvin passiin. Se on henkilökohtainen ja se on se mun tunnistautumisen väline myös muihin palveluihin kuin pankkiin. Kannattaa muistaa, miten sä kommentoit tulosta. Onko sinun pankkitunnuksiasi yritetty kalastella? Aika paljon, ei ainakaan tietääkseni. Ehkä tämä kertoo juuri kaiken. Tämä voi olla, että kertoo kaiken, tai sitten se voi olla, että ne viestit menee ohi. Sehän on myös, että on vaan ohittanut sellaisen tietojen kalasteluviestinä. Se on tietenkin hyvä asia. Siihen ei kannatakaan mitenkään reagoida. Ja ehkä vähän oletinkin, että tekstiviestit ja sähköpostit on sitten kaikista suosituimpia. Hyvä, jatketaan tästä. Tässä näkyykin muutama esimerkki siitä, että millaisia tekstiviestejä ja sähköposteja saattaa saada. Ja missä näihin kannattaa kiinnittää huomiota on ehdottomasti se lähettäjä. Vaikka se näyttää olevan esimerkiksi Nordea, niin se onkin taustalla saattaa olla joku ihan muu sähköpostiosoite. Me ollaan nähty jonkin verran myös tällaisia tietojen kalasteluviestejä, missä ei ole linkkiä, vaan siinä kehotetaan soittamaan. Ja tällöin se puhelinnumero pitää tarkistaa sieltä palveluntarjoajan verkkosivuilta. Mutta linkkien kanssa pitää olla tarkkana paitsi viesteissä, myös hakukoneissa, koska sieltä kautta levitetään myös petollisia sivuja, joten ei käytetä hakukoneita, kun kirjaudutaan palveluihin pankkitunnuksilla. No muita yhteisiä nimittäjiä tietojen kalasteluun on se, että sinulta vaadittaisiin jotain toimenpiteitä. Pitää soittaa jonnekin, vastaanottaa muka maksu tai tehdä esimerkiksi veronpalautukset. Ja näissä hetkissä maltti on valttia, pysähdytään, mietitään hetki ennen kuin klikataan sitä postin nimissä tullutta linkkiä. Jos sitä linkkiä klikkaa ja sieltä aukeaa kirjautumissivu, niin ei kirjauduta sieltä, vaan käytetään joko selaimeen tallennettua suosikkia tai sitten esimerkiksi mobiilisovellusta. Jos joku ottaa sinun yhteyttä, että varojasi pitää jollain tavalla turvata poliisin tai pankin nimissä, niin muistetaan se, että ne pankkitunnukset ja korttitiedot on henkilökohtaiset, eikä tilisiirtoja pidä koskaan tehdä painostuksen alla. No kolmas meitä suomalaisia piinaava huijaustyyppi on rakkaus- ja dokumenttihuijaukset, mihin menetettiin reilu 10 miljoonaa euroa. Ja näissä se huijari saattaa esiintyä oikeastaan kenenä tahansa. Se voi olla joku ulkomaalainen sotilas, joka haluaisi löytää suomalaisen kumppanin, tai sitten esimerkiksi oma lapsi tai Facebook-kaveri, joka ottaa yhteyttä, kyselee aluksi kuulumisia ja sitten tarvitseekin rahaa tai lainaa.
Yhteistä näihin on se, että se tarina saattaa olla aika pitkäkestoinen. Siinä kysytään ensin kuulumisia siinä yhteydenotossa, eikä sitä maksupyyntöä tehdä heti. Mutta on tärkeää muistaa, että rahaa ei pidä lähettää sellaiselle henkilölle, jonka on tavannut ainoastaan verkossa. No jos se on joku tuttu, joka pyytää apua ja totta kai haluamme silloin ehkä auttaa, niin tarkistetaan se maksupyynnön oikeellisuus soittamalla siihen tuttuun numeroon. Jos se on lapsi, joka pyytää uudesta numerosta tekemään maksun, niin soitetaan siihen lapsen vanhaan numeroon ja tarkistetaan se oikeellisuus. Ja viimeisenä näissä joissain tilanteissa saatetaan luvata, että suurempi summa odottaa sinua, saat jonkun perinnön tai suuren lainan tai nämä rahat kyllä palautetaan sinulle takaisin. Niin myös tässä se kriittisesti suhtautuminen niihin yllättäviin yhteydenottoihin auttaa ja voi silloin kilauttaa vaikka kaverille ja kysyä hänen mielipidettään asiasta. Pysytään yhdessä askeleen, miksei kaksikin askelta edellä huijareita. Mitä pankki voi tässä tilanteessa tehdä? Mikä on se teidän tyypillinen toimi? No, pankithan tekee aika paljonkin ja tietenkin se ensisijainen on se, että me tarjotaan turvalliset pankkipalvelut ihmisten käytettäväksi ja taataan se, että meidän palvelut on turvallisia käyttää. Toki teemme paljon yhteistyötä. Nordeassa tehdään paljon yhteistyötä muiden pankkien ja viranomaisten kanssa Suomessa ja sitten pohjoismaisella tasolla. Ja sen lisäksi meillä on tietenkin omat tekniset toimenpiteemme, joilla me pyritään tekemään näiden huijareiden elämästä mahdollisimman hankalaa. Ja tätä osuutta varmaan vahvistetaan kaiken aikaa. Kyllä. Hyvä. Kysyttäisikö me vielä jotain? Kysytään. Tärkeää on myös tietää se, että miten toimii silloin, jos joutuu huijariksi. Anteeksi, ei huijariksi, vaan huijatuksi. Miksei vaikka huijariksikin. On sekin hyvä tietää. Sekin on hyvä tietää. Tai jos joku läheinen joutuu huijatuksi. Ja nyt voitte taas avata sen Slidon, joko sieltä slido.comista hashtagillä Nordea 2024, tai sitten tuosta QR-koodista ja kertoa meille, että tiedätkö sinä, miten sinun tulisi toimia, jos joutuisit huijatuksi. Jo osa voi tietää tasan tarkkaan, sitten siellä on luulen tietäväni ja en oikeastaan. Ja vielä voisin Keijo tarkentaa, että tämä on ehkä tärkeintä semmoista, että mikä on myös se mun yksi vinkki, mitä mä toivon, että ihmiset ottaa tästä mukaan. Kerro toki. No niin, mä kerron kohta. Joo. Okei. Mutta mitä sanot tuloksesta? Me näemme sen jo 2/3 luulee tietämänsä. No se on tietenkin tosi hyvä ja mä toivon, että ihmiset myös jakaa sitä tietoa eteenpäin. Usein huijausten uhrit sanoo, että kyllähän mä tiedän, että näitä on. Mutta en mä sitten siinä hetkessä sitä ajatellut. Ja se on usein aika yllättävä tilanne. Ja me tiedetään, että se voi myös olla aika dramaattinen ja ikävä tilanne, joten siinä ei välttämättä ole niin sanotusti parhaassa iskussa. Joten siinä vaiheessa, jos se ohje tulee sieltä selkärangasta, niin se on aina parempi. Hyvä näin. Ja sitten me mennään eteenpäin. Eikö Kyllä. Näin? Katsotaan se, että miten tosiaan tulisi toimia, jos joutuu huijatuksi. Siinä on 5 tärkeää steppiä. Keskeytä se tapahtuma, jos mahdollista, äläkä vahvista sitä maksua. No jos on jo ehtinyt huijaus tapahtumaan, niin siinä vaiheessa on tärkeää ottaa yhteys pankkiin. Nordeassa 0200 3000 valitsee numeron 4, niin pääsee suoraan huijausten uhreille tarkoitetulle linjalle. Jos oma pankki on kiinni, ei hätää. Meillä on sulkupalvelu, mikä palvelee ympäri vuorokauden. Ja sieltä voi sulkea omat pankkitunnukset ja kortit, jotka on tärkeää sulkea, jos on joutunut ulkopuolisen haltuun. Rikosilmoitus kannattaa tarvittaessa tehdä poliisille, esimerkiksi verkkosivulla poliisi.fi. Ja viimeisimpänä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, on tärkeää, että ei jäädä asian kanssa yksin. Monesti aiheuttaa ehkä erilaisia tunteita se huijauksen uhriksi joutuminen, niin kannattaa hakea keskusteluapua joko omasta lähipiiristä tai sitten esimerkiksi verkosta riku.fi. No se oli kyllä kattava esitys. Paljon kiitoksia tästä. Kiitos. Näin, me menemme tästä pikkuhiljaa eteenpäin. Usein kuulee nimittäin sanottavan, että kuka tahansa voi joutua huijauksen uhriksi. Seuraavaksi me kuulemme, miten tämä on mahdollista ja miten nuo huijarit menevät meidän tunteisiimme. Tervetuloa hetken kuluttua psykologi, kouluttaja, psykoterapeutti ja tietokirjailija Katja Myllyviita. Hei Katja. Hei Keijo.
Toimit siis ihmismielen asiantuntijana. Tunnet meidän tunteemme, tai ainakin sun pitäisi tuntea, ja puhut niistä. Miten huijarit pelaavat meidän tunteillamme ja reaktioilla erilaisissa huijauksissa? Miten se tapahtuu? No hyvin monella eri tavalla, koska meidän tunteet on monenlaisia, että viittaan tässä esityksessä kohta niihin. Seuraavan vartin aikana se selviää, ole hyvä. Kiitos. No niin, tosiaan, miten tämä oikein tapahtuu, tämä huijausten ja tunteiden välinen yhteys? Psykologin näkökulmasta kerron, että tunteet ohjaa ihmisen toimintaa, meidän tapaa havainnoida ja tulkita sekä itseämme että ympäristöä. Eli enää ei väitellä siitä, että ohjaako ihmistä järki vai tunteet. Tiedetään, että ensisijaisesti meitä ohjaa tunteet. Tunteet tuottaa ikään kuin keskiaivoista meille yllykkeitä, käyttäytymisyllykkeitä, ja sitten toissijaisesti me etuotsalohkosta ikään kuin ylhäältä alaspäin sitten voidaan säädellä niitä tunteita, jotka me tunnistetaan. Eli se tunteiden tunnistaminen on oleellista sen tunteiden säätelyn ja samalla myös tällaisilta tunnemanipulaatio hyödyntäviltä huijauksilta suojautumisessa. Että se, mikä meistä tekee sitten yksilöllisiä tunne- ja järki-ihmisiä, niin on sitten taas liittyy temperamenttiin, että joillain ihmisillä tämä tunnereaktio nousee voimakkaampana ja joillain sitten tulee ikään kuin laimeimmat tunteet, jolloin heidän ei tarvitse niin paljon säädellä niitä tunteita päästäkseen sinne järkimielen puolelle. Lyhykäisesti noin. Esittelydia. Kuka Katja Myllyviita täällä nyt teitä huijaa. Olen siis psykologi, viime vuosituhannella jo valmistunut Helsingin yliopistosta ja psykoterapeuttina olen toiminut 13 vuotta ja kouluttajapsykoterapeuttina 4 vuotta. Ja toimin sekä psykoterapeuttina että kouluttajana ja työnohjaajana ja tietokirjailijana. Eli tuossa on mun tekemät tietokirjat, mitkä liittyy aika lailla tunteisiin ja tunteiden säätelyyn. Mä oon ollut siis 10 vuotta nuorisopsykiatriassa, mistä mun kliininen kokemus tavallaan kumpuaa ja sieltä tarpeesta käsin on nuo ekat kirjat. Mutta tänään puhutaan näistä tunnetunteisiin ja häpeänhoitokirjojen teemoista. No niin, mä ajattelen, että ihminen on siis laumaeläin ja huijareita on varmaan aina ollut osana laumaa. Ja huijarit on ollut myös kiinnostavia hahmoja, heistä on tehty elokuvia. Muistan jo lapsena nähneeni Gabriel tule takaisin, mikä kertoo tällaisesta romanssihuijauksesta. Ja sitten on näitä Ota kiinni jos saat ja sitten Tinder-huijarin jäljillä oli niin kuin ekat, mitä mulla tuli mieleen. Varmaan löytyy paljon muitakin. Mutta sinänsä niin kuin manipulointi, mikä liittyy tunteisiin ja muihin ihmisiin vaikuttamiseen, niin se on hyvin arkipäiväistä sosiaalista toimintaa. Ja mä väittäisin, että me kaikki jollain tavalla manipuloidaan toisiamme, että suurin osa manipulaatiosta on hyvän tahtosta. Vanhemmat ja opettajat manipuloi lapsiaan huolehtimaan itsestään ja pitämään muistakin huolta ja huolehtimaan koulutehtävistä. Ja me käytetään siinä kyllä, me vedotaan silloin muiden tunteisiin. Mutta nämä huijareiden manipulaatio on pahantahtoista ja sitä yhdistää tavallaan siinä kontaktissa ja suhteen luomisessa on oleellista nimenomaan se mahdollisuus hyötyä toisesta. Ja siihen suhteeseen voidaan käyttää paljon aikaa, koska ikään kuin sen luottamuksen syntymisen jälkeen on helpompaa manipuloida toisen tunteita. Ja tosiaan nämä huijarit on ollut myös tuolla kriminaalipsykologian puolella kiinnostavia hahmoja, koska heiltä löytyy näitä psykopatiapiirteitä, eli heillä tavallaan aivojen peilisolut ei ole kehittynyt ihan normaalisti, eli heillä ei empatiakykyä ole, eikä he sen takia koe syyllisyyttä ja häpeää niistä teoista, mitkä aiheuttaa muille kärsimystä. Että psykopatiapiirteitä on noin joka 100,
kyllä psykopaatteja joukossamme on ja se on ihan hyvä tiedostaa. Joo, eri huijaukset yhdistettynä eri tunteisiin, niin mä ajattelen, että tavallaan tässä turvatilihuijauksessa on nimenomaan tarkoituksena pelästyttää se uhri. Tällä tilillesi on hyökätty uhkauksella. Ihminen toimii pelokkaana hätiköidysti, eli tämä pelko ja uhkaan liittyvät tunteet ohittaa kaikki muut tunteet. Sillä on tavallaan ohituskaista tällä pelolla suhteessa muihin tunteisiin. Ja nimenomaan pelon ohjaamana me yleensä toimitaan ennen kuin me ajatellaan. Ja mä ajattelen, että tässä on tavallaan mahdollisuus, kun tämän tiedostaa, niin myös tunnistaa se, että jos mua manipuloidaan pelkäämään, niin ota aikalisä. Ikään kuin tämä on tärkeä toimia pelkoa vastaan silloin, kun joku selkeästi yrittää tämän kautta päästä ikään kuin ohjailemaan mun käyttäytymistä. Sitten on toisen tyyppinen tämmöinen lajityypillinen tunnejärjestelmä meillä, tämä aktivaatiojärjestelmä, mikä ohjaa meitä keräämään resursseja meidän ympäristöstä. Me ollaan metsästäjäkeräilijöitä oltu aina ja voitot tuottaa meille mielihyvää. Voitot aktivoi dopamiinia aivoissa ja voitot on koukuttavia. Ja nämä sijoitushuijaukset ikään kuin hyödyntää tätä. Ja se ei ole sattumaa, että nämä sijoitushuijauksissa käytetään hyödyksi julkisuudesta tuttuja kasvoja, koska niillä ikään kuin mallinnetaan sitä sosiaalista statusta, mitä voisit ikään kuin meidän avullamme saavuttaa. Sitten kolmas tyyppi on tämä ikään kuin ihmisen perustarve liittyä toisiin. Yksinäisyys näyttää aivokuvissa samalta kuin kivun kokeminen. Yksinäisyys aktivoi kuoleman uhkaa, joten niin kuin romanttisille huijauksille alttiita on ihmiset, jotka kokee yksinäisyyttä. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että sinkut tai eronneet olisi sen alttiimpia, mutta yksinäisyyttä kokevat ihmiset on alttiimpia mun nähdäkseni romanttisille huijauksille. Eli tavallaan niin kuin mielihyvä siitä, että joku haluaa tutustua muhun, joku, joka laittaa viestejä joka päivä ja on kiinnostunut mun arjesta, niin se on meille tärkeää ja se yhdistää myös meitä kaikkia ihmisiä. Kukaan ei yksin täällä pärjää. Eli mites me nyt suojaudutaan sitten, jos ajattelee, että me ei näistä tunteista me ei päästä pois, ne on meidän DNAssa ja ne ikään kuin toimii myös meidän puolella tunteet lähtökohtaisesti. Eli pyri olemaan tietoinen siitä, mitä tunnistat milloinkin ja pyrkiikö vastapuoli erityisesti provosoimaan mun tunteita jollain tavalla. Painostaako hän, tuottaako hän kiireen tunnetta vai onko just se tarjous vähän liian hyvä, ikään kuin onko sitä liian houkuttelevaa. Eli ota aikalisä ja soita kaverille tai odota muutama minuutti. Aika on kaikista yksinkertaisin keino säädellä omia tunteita. Muutamassa minuutissa tunteiden ikään kuin terävin intensiteetti jo laskee. Sitten jos huijaus on jo tapahtunut, niin normatiivisesti huijattu kokee häpeää. Ja se on hyvä myös tiedostaa. Se ikään kuin kuuluu siihen prosessiin. Mutta on hyvä päästä nopeasti ikään kuin eteenpäin siitä häpeästä. Eli häpeää parhaiten voi auttaa suhtautumalla itse mahdollisimman ymmärtävästi itseen. Ja jos huijaus on tapahtunut läheiselle, niin hyvin silkkihansikkain kannattaa kohdella ihmistä, joka on tullut juuri huijatuksi. Ja häpeä lamauttaa ja hiljentää ihmisiä ja tässä nimenomaan se häpeä toimii monesti sen ikään kuin huijarin hyödyksi
Ja tämäkin on ehkä hyvä muistaa, että jos mä pysyn hiljaisena tästä tapahtuneesta, niin silloin mä itse asiassa pysyn edelleen, niin kuin mä hyödytän edelleen sitä huijaria. Näissä romanttisissa huijauksissa, joissa ihminen menettää rahaa, niin hän sen rahan lisäksi menettää myös suhteen. Siihen kehittyy suhde ja kokonainen mielikuvamaailma siihen suhteeseen, joten voi olla, että siitä on myös vaikea irrottaa siitä mielikuvasta. Ja voi olla, että läheiset joutuu antamaan aikaa siinäkin huijatulle. Jos häpeä on kovin voimakasta tai jos se jää päälle pitkäksi aikaa, niin ihmisen mieli alkaa suojaamaan itseään siltä sietämättömältä häpeältä. Ja meillä on erilaisia keinoja suojautua häpeältä. Jokainen voi vähän tunnistaa tämän häpeäkompassin avulla, että miten itse suojaudun häpeältä, kun koen sitä. Joku vetäytyy, joku ruoskii itseään, joku hyökkää muita vastaan, alkaa etsiä vihollisia ja joku taas välttelee. Siis Suomessa tavallisinta on alkoholin avulla turruttaa kaikkein sietämättömimmät tunteet. Mutta että tavallaan näiden suojien alta olisi hyvä alkaa sitä häpeää tunnistamaan. Eli muista, häpeä hiljentää, mitä häpeämättömämpi teko, sen voimakkaampaa häpeää huijattu kokee ja tätä huijari käyttää myös hyödyksi. Puhu asiasta. Mä oon koonnut muistilistan tähän huijatulle. Eli pyri olemaan niin myötätuntoinen itsellesi kuin pystyt. Ilmoita asiasta viranomaisille. Puhu asiasta turvalliselle läheiselle, luotetulle, joka ei syytä lähtökohtaisesti sinua. Ja viranomaisillehan tämä on arkipäivää. Kukaan pankista tai poliisista ei nolaa tai häpäise sinua, jos olet joutunut huijatuksi. Näin mä uskaltaisin väittää tänä päivänä. Ja muistuta itseäsi siitä, että huijaukset on tosiaan arkipäivää ja näin on käynyt monelle muullekin. Eli pyrkimällä takaisin yhteyteen muiden kanssa, tulemalla nähdyksi ja hyväksytyksi, niin häpeä alkaa vähitellen pienentyä. Ja pyri itsemyötätuntoon. Aina jos koetaan jotain vastoinkäymisiä elämässä, niin häpeä yleensä siitä aktivoituu. Huijaukset on voimakkaasti häpeää aiheuttavia tapahtumia. Eli älä solvaa, äläkä tuomitse itseäsi. Muista, että olet ihminen, niin kuin kaikki muutkin. Kaikki vastoinkäymiset on ikään kuin osoitus siitä. Ja mikään kokemus tai tunne tai ajatus ei muokkaa sinusta ihmistä, vaan elämään mahtuu monenlaisia erilaisia vaiheita. Kiitos. Kiitos, Katja. Elämään mahtuu monenlaisia vaiheita ja tunteita. Tuossa joku katsojistamme kysyi, että kumpaa sukupuolta huijataan enemmän pankissa, miehiä vai naisia. No me emme ole nyt pankin ihmisiä, mutta kumpi sukupuoli ottaa niin kuin tunteikkaammin nämä asiat? Onko sulla siitä käsitystä? No niin kuin tuossa alussa sanoin, että tavallaan me kaikki otetaan asiat tunteikkaasti, mutta voi olla niin, että naisilla on enemmän käytössä se ikään kuin tunteiden säätelykeino, että he puhuu siitä asiasta tunteikkaasti ystävilleen. Että mä pelkään, että miehillä on edelleen voi olla sitä, että ikään kuin tunteet tulee torjutuksi. Häpeä voi olla silloin voimakkaampaa ja jos ei asiasta kerro kenellekään, niin mä väittäisin, että ne häpeältä suojautumisen keinot alkaa tulla käyttöön. Eli, ja myöskin sitten se temperamentti vaikuttaa, että silloin jos ne tunteet on laimeempia, niin niitä on myös vaikeampi tunnistaa itse asiassa. No olisiko miehet toisaalta sellaisia, että häpeää sitä, että en nyt sitten osannut käyttää näitä nykyaikaisia pankkivehkeitä?
olin vähän epäkäytännöllinen. Saattaa olla, että jos tavallaan niin kuin mieltää itsensä tällaisena taitavana IT-velhona ja sitten joutuu huijatuksi, niin se ottaa kovemmin. Niin, ei tarvitse neuvoa, mun pitäisi osata. Ei tarvitse neuvoa. Ikäviä tunteita joudumme elämässä kohtaamaan ja tähänkin niitä voi liittyä, niin kuin kerroit, häpeää ja kaikkea muuta pelkoa. Miten näiden vaikeiden tunteiden kanssa joko oppii elämään tai pääsemään eteenpäin? Kerroit kyllä, että se ei muokkaa ihmistä lopullisesti. Ne ei muokkaa lopullisesti. Mä ajattelen, että siis hankalat tunteet helpottaa usein paradoksaalisesti silloin, kun me ikään kuin mennään niitä päin. Siinä on vaikeiden tunteiden kanssa on sama efekti kuin isojen aaltojen kanssa. Että jos mä myötäilen sitä aaltoa, niin mä en joudu pinnan alle. Mutta jos mä ikään kuin jään seisomaan, että minä en tästä aallosta kaadu, niin humps, me ollaan siellä aallon sisällä. Näin. Kiitoksia. Tässä vaiheessa me jatkamme ihan kohta. Alustukset on kuultu tältä päivältä ja paneeli alkaa aivan tuota pikaa. Näin, alustukset ovat historiaa ja paneeli samasta teemasta on ihan lähitulevaisuutta. Tervetuloa keskustelemaan Katja Myllyviiran lisäksi kehitysjohtaja Jaana Koivukangas Rikosuhripäivystyksestä, mukava nähdä. Samoin Nordean petostorjunnan asiantuntijat Saara Helin ja Lasse Riihimäki. Kiitos. Kiitos. Oliko Jaana sillä tavalla, että sait tänä aamuna Elon Muskilta kaveripyynnön? Niin minä sain tosiaan, että Niin, sori Katja. Elon Musk on nyt mun seuraaja Instagramissa. Juha Tapiokin on alkanut seuraamaan mua. Melkoinen saavutus. Pystyttekö panemaan paremmaksi? No mulla on julkisuuden henkilöt, ei ole minua, mutta hirveästi vähäpukeiset naiset kyllä haluaa minun kaverina olla Facebookissa ja Instagramissa. Kuinka ollakaan? Yllättävää. Ja mä voin kyllä nokittaa, että mulla on Keanu Reeves on ollut kyllä yhteydessä useammallakin profiililla, että semmoisia yhteydenottoja tulee. Itse asiassa meillä on sitten sama kaveri siellä, niin. koska on usein ottanut yhteyttä ja kaikkia mahdollisia reittejä kyllä. Hänellä taitaa olla paljon ystäviä. Minä sen sijaan sain tarjouksen Saksasta. Joku rouva halusi lahjoittaa mulle 2,8 miljoonaa euroa. Siihen kannattaa tarttua heti. No joo, en heti tarttunut, niin se tuli viikon päästä uudestaan se sama tarjous. Mutta näillä konsteilla pyrimme ehkä ja esimerkkeillä osoittamaan sitä, että huijareita on liikkeellä ja ihan kaikkiin tai oikeastaan mihinkään tämän kaltaiseen ei kannata lähteä mukaan. Peruskysymys pankkihuijauksissa taitaapi olla se, että pankit, miksi te ette estä niitä? Olkaa hyvä ja vastatko. No parhaamme yritetään, mutta ehkä suurimpana haasteena siinä on se, että tätä asiakas tekee varsinkin tämmöisissä niin kuin sijoitushuijauksissa ja rakkaus- ja dokumenttihuijauksissa, niin asiakas on se, joka haluaa tehdä sen maksun. Eli hänet on sosiaalisesti niin kuin manipuloitu jo siihen. Niin siinä vaiheessa, kun se ID-sovelluksella vahvistetaan asiakkaan toimesta se maksu, niin se on vähän niin kuin 100 metrin juoksussa, että kun se menee SEPA-alueella, eli Euroopan alueella menee noin 10 sekunnissa se maksu sinne saajapankkiin. Se on vähän niin kuin 100 metriä, niin että siinä on juoksija lähtee juoksemaan se 10 sekuntia, niin ja se on jo maalissa, kun tavallaan se kuka ehtii reagoida siihen, että jos sitä ajattelee, että pankin, niin meidän pitää olla aika nopeata siinä ja pitäisi havaita sitten siinä vaiheessa, kun sitä ollaan sitä maksua tekemässä. Ja kun me joskus havaitaankin tai aika useinkin havaitaan sitä, niin jos me kontaktoidaan asiakasta, niin yleensä ne sanoo, että hei, tämä on ihan ok tämä maksu, että ei tässä ole mitään hämärää. Näin. Koetko, että teette kaiken tai riittävästi? No ikinä ei voi sanoa, että niin kuin tavallaan tarpeeksi tehdään, että vaikka kuinka tehdään, niin aina voi tehdä vielä enemmän. Ja kyllä se tämä on tosi tärkeä asia niin kuin pankille totta kai sen turvallisuuden näkökulmasta, että pyritään näitä ehkäisemään ja estämään ja löytämään, mutta kyllä siinä on niin kuin yhteiskunnallinen merkitys myös, että se on hirvittävän iso vastuu myös niin kuin meille pankeille, että me niin kuin huolehditaan siitä turvallisesta pankkiasioinnista ja myöskin pyritään niin kuin ehkäisemään näitä huijauksia. Ja pankissa totta kai niin kuin monitoroidaan tapahtumia
niin kuin siltä varalta, että on jotain petollista siellä meneillään, mutta sitten me järjestetään muun muassa tämmöisiä tilaisuuksia, että me halutaan aktiivisesti kertoa asiakkaille, että mitä tuolla on meneillään, koska niin kuin tässä on todettu, niin huijarit pyrkii sitten niihin meidän tosi primitiivisiin tunteisiin vetoamaan ja pyrkii saada meitä itse toimimaan, niin kyllä pitää niin kuin ihmisten tietää, että miltä sitä pitää oikeastaan varoa. Aika moni ikäihminen varsinkin uskoakseni, tunnen heitä, ellen ole peräti itsekin sellainen, niin ajattelee, että pankki voi olla kaukana ja pankki voi olla ikään kuin verkon takana. Pankkiin ei saa edes puhelimella yhteyttä. Tunnetteko tässä suhteessa pistoa sydämessänne? No mä sanoisin kyllä, että harvalla maksulla nyt niin kiire on, että se tarvii just nyt. Ja kyllä mä tiedän, että siinä joku sanoo, että ei pääse asiakaspalveluun eikä puhelimella läpi, mutta esimerkiksi chatissa muistaakseni, kun se keskimäärin joku 40 sekuntia tai jotain tämmöistä oli jossain vaiheessa, muistan kattoneen, niin kuin se viiveaika, että sieltä saatte. Kyllä niitä neuvoja saa ja voitte kysyä tuttavilta ja muuta, että mikä juttu tämä on, että kerkiää perehtyä. Että harva maksu on semmoinen, että se täytyy nyt just tällä sekunnilla maksaa kuitenkaan. Mitä te ajattelette tästä sukupolvikysymyksestä muuten, kun huijarit iskee, niin se varmaan kohdistuu meihin kaikkiin, mutta kummat ovat suuremmassa riskiryhmässä sellaiset nuoret, jotka ovat teknisesti osaavia, applikaatioiden ystäviä ja käyttäjiä vai sellaiset, sanoisiko ikäihmiset, joilta ovat nyt niin kuin ottavat ensiaskeleita internetissä? No tietysti jos ensiaskeleita ottaa internetissä, niin voi olla, että ei ehkä osaa myöskään lähteä kommunikoimaan sen huijarin kanssa ja se voi jo suojata jonkun verran. Toki tiedetään, että huijarit kyllä opastaa mielellään, kuinka sitten siellä toimitaan, että ei sekään tietysti suojaa täysin, mutta nuoret varmaan on kätevämpiä kyllä, mutta toisaalta sitten taas niin huijarilla ei välttämättä ole niin suurta intressiä nuoria kohtaan, koska heillä ei välttämättä ole semmoisia säästöjä tai muuta, mitä sitten sijoitella. Tuo on erittäin hyvä pointti, että nimenomaan kannattaa naarata semmoisia, kenellä todennäköisesti on sitä varallisuutta ja kertynyt. Ja kyllä. Nuoret harvoin pitää käyttötileillä esimerkiksi isoja summia rahaa, että kyllä ne sitten laitetaan johonkin sijoituksiin tai muuta, mitkä ei ole heti tavallaan rosvonkaan sitten. Onko käynyt siis ilmi, että huijarit myös onnistuvat löytämään semmoisia, joilla on vähän isompi massi? No eivät suoraan sitä, että tuo isompi massi, mutta esimerkiksi se ei ole mikään salaisuus sinänsä, että esimerkiksi kun kartoittavat niin kuin esimerkiksi valepoliisi, niin huijarit, kun ne etsii kohteita, niin he katsovat puhelinluettelosta esimerkiksi, mikä on täysin julkinen, niin katsovat sieltä semmoisia nimeä, että sanotaanko että vaikka Terttua ja Sirpaa, niin keskimäärin 20-vuotiaalle ei anneta semmoisia nimiä, vaan se on tietyt ikäpolvinimet, mitkä esiintyy, niin sillä pystyy aika hyvin harukoimaan, että minkä ikäistä uhria halutaan ja sitten aletaan semmoiselle soittaa, niin ei tule turhia soittoja niin paljon sitten. Ja sitten täytyy muistaa sekin myös, että se ei ole pelkästään niin, että ne joilla on varallisuutta, vaan myöskin ihmiset lainaavat pankista, sukulaisilta, pikavippejä ja muuta. Että vaikka ei olisi itsellä varallisuutta, niin siinä voi sitten loppukädessä käydä niin, että on mennyt tosiaan omat rahat ja vielä lainattutkin rahat. Ja sitten tämmöisestä niin kuin massana tapahtuvasta tietojen kalastelusta, niin siinä on puhtaasti hyvin usein myös niin kuin sattumalla niin kuin tekemistä siinä, että niitä lähetetään pahimmassa tapauksessa tuhansille ihmisille ja sitten ne, ketkä siihen lankeaa, niin heillä joko on rahaa tai sitten ei ole ja se on sitten se rikollisen tilipäivä sitten siinä, että jos siihen sattui sitten haksahtaa sellainen, jolla paljon varallisuutta on. Niin, veikkaan, että tämä munkin saksalainen kaveri oli lähettänyt sen saman tarjouksen tosiaan aika monelle muulle. Onko nämä yleensä siis, tuommoinen on niin kuin helppo haistaa, että tässä oli huijaus, mutta jos se on kohdennettu vain yhdelle tai pienelle ryhmälle, niin meneekö vaikeammaksi? No nämä sijoitushuijaukset ja rakkaushuijaukset on nimenomaan, että se ensin naarataan niin kuin isolla porukalla, että kuka lähtee esimerkiksi vastaamaan Facebookissa tuntemattoman ihmisen kaveripyyntöön, niin siinähän on jo rajattu 95% ihmisistä pois, jotka ei varmasti menisi semmoiseen, mutta sitten jää se 5% tai 1% ja heidän kanssaan sitten kannattaa panostaa enemmän siihen kahdenkeskiseen keskusteluun ja kyllä meillä, mitä tuossa on jutellut ja nähnyt, niin se on, niin kuin voi kestää 3-4 kuukautta se keskustelu, niin kuin ensimmäinen rahapyyntö tulee. Että he ovat niin kuin todella pitkäjänteisiä siinä. Ja aamu 7 alkaen otetaan keskustelut siellä ja kysytään, että hi honey, että how are you? Ja tavallaan, että se on sitten, niin kuin, siihen syntyy tosi syvä suhde sitten, niin kuin se sitten alkaa se rahan pyytäminen sitten.
Niin, eikä välttämättä ala edes rahanpyyntö. Että näihin romanssihuijauksiin kuitenkin tänä päivänä sisältyy myös sijoitushuijauksia. Että sitten kerrotaan, totta, että kerätäänpä yhdessä hyvä potti tässä rahaa ja minä olen jo näin ja näin paljon voittanut ja opastetaan siinä. Tai sitten pyydetään siirtämään rahaa, että lähetetään rahaa ja siirrä se toiselle tilille. Eli tähän rahanpesuun sitten kierrätetään niitä rahoja. Että joskus ajatellaan, että tämä ei ole varmaan romanssihuijaus, kun minulta ei ole pyydetty rahat. Päinvastoin jopa lähetetään minulle. Juuri näin, joo. Ja sitten tietojen kalastelussa, niin kuin jos miettii sitä, niin kuin, että mitä persoonallisempi lähestyminen, niin sitä uskottavampi se on. Että tuolla tuli aika monta kysymystä, kun mä niitä äsken tuolla vastailin näihin kysymyksiin. Aika paljon tuli kysymyksiä myös tekoälyyn liittyen, että miten se esimerkiksi näkyy tulevaisuudessa huijauksissa. Niin se voi näkyä esimerkiksi sillä tavalla, että laitetaan tekoäly töihin jonkun tietyn datamassan kautta, mikä on vaikka saatu jonkun tietomurron yhteydessä, ja laitetaan tekoäly laatimaan tosi personoituja viestejä. Ja sitten lähetetään niitä vastaanottajille. Silloinhan se tuntuu heti lähtökohtaisesti paljon uskottavammalta, kun siellä on, minua puhutellaan omalla nimellä. Siellä voi olla jotain tietoa, mikä on yksilöity minuun, niin se on heti lähtökohtaisesti uskottavampaa. Kuinka neuvottomia olette tai olemme tekoälyn edessä tällä hetkellä? No se sinänsä niin kuin ei tuo niin kuin ainakaan niin kuin minun nähdäkseni hirveästi mitään uutta, vaan niistä huijauksista tulee vaan yksinkertaisesti parempia ja niitä pystyy niin kuin lähettämään enemmän erilaisia huijauksia, että se tulee niin kuin näkymään volyymeissa. Että rikolliset tulee niin kuin tehokkaammiksi myös niin kuin tekoälyn myötä. Ja sitten erilaiset niin kuin rakkaushuijaukset ja sijoitushuijaukset, niin niissä nähdään jo nyt jonkun verran tätä deepfakeä, että siellä on manipuloituja, täysin tekaistuja videomateriaaleja julkisuuden henkilöiden niin kuin äänellä ja puheella ja ihan videokuvaa. Että kyllä se, niin kuin, siellä se niin kuin näkyy jo. Ja ihmismieli on ilmeisesti semmoinen, että jos se näkee liikkuvaa kuvaa, niin se jotenkin vaikuttaa ehkä vielä vakuuttavammalta. Että me itse asiassa kokeiltiin tuossa pari viikkoa sitten niin kollegan kanssa, että miten tämmöinen deepfake tehdään. Niin se on niin kuin yksi valokuva ja 10 sekunnin ääninauhe, niin voi tehdä vaikka tunnin pajattaa sen jälkeen ja se näyttää ihan täysin vakuuttavalta. Tosin englannin kieli on vielä se kieli, missä pitää tehdä, että suomen kielen nämä tekoälyohjelmat ei kauhean hyvin vielä taitu, mutta se nyt on varmaan hetkestä kiinni sitten, kun sekin onnistuu. Niin, miten ihmismieli tällä hetkellä käyttäytyy tekoälyn edessä? No siis ihmismielihän ei erottele tosiaan mitään. Kaikki, mitä me nähdään ja koetaan, niin on tavallaan niin kuin tuolla meidän keskiaivoissa niin totta. Toihan on siis sama on siinä, kun me katsotaan elokuvia, me katsotaan jotain kauhuelokuvaa, niin kyllä se sydän hakkaa niin kuin ihan yhtä kovaa silloin, kun se kirvesmurhaaja on siellä väijymässä, kuin että me oltaisiin itse siellä kadulla ja nähtäisi se väijyjä siellä. Niin että jos tavallaan meidän tunteet ei erottele elokuvaa todesta, niin miten ne pystyisi erottelemaan jonkun tekoälyn luoman todellisuuden? Otetaanpa täältä yksi kysymys. Täällä on useampikin samasta aiheesta. Varmaan pankin väelle. Mobile Pay, onko turvallinen? Mobile Pay. Erilaisia siis maksuvälineitä ja tämmöisiä sovelluksia, niin niitä on markkinoilla ja ne on turvallisia, kun niitä käyttää oikein. Et kyllä se uskaltaa ladata sovelluksen. Ei hätää siinä suhteessa. Jos me ajatellaan vielä tätä pankin velvollisuutta hoitaa näitä asioita, niin vähän niin kuin laajennettu kysymys tuohon alkuperäiseen, miksi te ette tee mitään, niin mikä on niin kuin viranomaisten osuus, miten tämä prosessi kulkee? No tuossa kun mä puhuin sitä pikajuoksusta, niin kun ajattelin, että jos pankki on niin vähän niin kuin lähtötelineessä siinä, että tuonne on jo lähtenyt sinne juoksemaan, niin sitten kun se poliisi ottaa sen tutkintaan, niin se on kuitenkin, niin kisat on käyty ja ollaan jo seuraavalla paikkakunnalla rosvojen toimesta, että se on valitettavasti niin poliisilla nämä rikolliset, jos sen rahan saa, niin kyllä ne on niin fiksuja, että ne on jo valmiiksi tietävät, että mitä sille rahalle tekee, kun se saadaan sieltä tililtä pois. Eli tämmöistä niin sanottua rahamuulitoimintaa, eli rahanpesua. Siellä värvätään sitten, ne on valmiiksi värvätty ja siellä on muun muassa Tuur-verkossa ja muuta, niin siellä on ihan markkinapaikat, että kenellä on Nordean tiliä ja Osuuspankin tiliä ja muuta, että saadaan nopeasti siirrettyä niitä rahoja sitten. Ja siellä on myöskin näitä meidän rakkaushuijausten ja sijoitushuijausten uhreja sitten myöskin käytetään sitten, koska heidät on jo manipuloitu siihen, että he ovat omat rahat lähettäneet, ne heidän tililleen laitetaan ja he välittävät sitten eteenpäin, että
siellä on kyllä uskomattomia tarinoita, mitä päivittäin katsoo tuolla. Että. Tuossa Annukan esityksessä kävi ilmi, että tolpat oli nousussa sekä itse tapaukset että myös se, mikä saadaan takaisin, jos oikein ymmärsin. Voinko vakuuttaa itseni tämän tyyppisten asioiden osalta? On aika paljon kyseltyjä, niin minä en ole kuullut, että yksikään vakuutusyhtiö olisi tämmöistä palvelua tarjonnut, että korvaisi. Että kyllä se valitettavasti, niin, että ainahan voi, jos joutuu huijauksen uhriksi tai rikoksen uhriksi, niin siitähän voi tietysti, jos on esimerkiksi kotimaiselle tilille mennyt, niin se, kenen tilille se on siirretty, niin se esitutkinnassa sitten häntä kohtaa voi vaatia sitten rangaistusta ja korvaamaan näitä vahinkoja. Että ei se niin kuin kokonaan toivo ole menetetty ja sen takia se on tärkeää tehdä se rikosilmoitus. Ja poliisi saa myöskin ulkomailta näitä tekijöitä kiinni, mutta me nyt ei oteta sinänsä niin kuin poliisin toimintaa, että millä prosentilla saa ja muuta, niin siihen ei oteta kantaa. Mutta. Kuinka monessa tapauksessa jäljet johtavat ulkomaille? No valitettavasti varsinkin kun on näitä kryptovaluuttavälittäjiä, niin kyllä ne valitettavasti niin hyvin usein lopulta päätyy sitten käytännössä aina ulkomaille. Että voi mennä suomalaisten tilien kautta, mutta kyllä se loppukohde on siellä, että ei se jää tänne Suomeen kiertämään se raha sitten. Ja sama näkyy myöskin tietojen kalastelussa, että kyllä se niin kuin hyvin usein se loppujen lopuksi sitten jotakin kautta ulkomaille sitten valuu. Eli olemme globaalissa maailmassa. Se on just näin ja se on tosi tärkeää myöskin tiedostaa, että me ei olla mitenkään niin kuin erillään täällä syrjässä kaikesta muusta, vaan tämä on tosi globaali markkina. Voidaan puhua niin kuin markkinasta. Tämä on niin kuin valtavat summat rahaa niin kuin kansainvälisesti liikkuu petoksissa. Esimerkiksi Ruotsissa poliisi on todennut, että on niin kuin petokset on isompi kuin huumekauppa ja asekauppa yhteensä. Että puhutaan todella merkittävästä ilmiöstä. Fraud is a new dope, että tavallaan että ennen mitä käytettiin huumausainerikoksista ja muuta tavallaan paukkuja siihen, niin nykyään se kannattaa käyttää verkkorikoksiin, koska jos satut jäämään kiinni, niin ne tuomiotkin on huomattavasti pienempiä. Plus, että se rahan hävittäminen, niin se on, ja kaikki muu, niin se on turvallisempaa myöskin rikollisille, että siellä verkossa liikutaan. Niin. Hei, täällä on monien kysymysten joukossa yksi kysymys muiden hyvien joukossa jatkoksi. Onko olemassa joku taho, jolle voi lähettää ilmeisen huijausviestin arvioitavaksi? Silloin hän on varmaan avannut sen ainakin, toivottavasti ei liitetiedostoon, mutta onko olemassa joku taho? Onko rikosuhri päivystyksen tiedossa tai muualla? Ei ole kyllä esimerkiksi tiedossa. meille voi ilmoittaa. On. No kertokaa toki. Teillekö saa senkin lähettää? Joo, meille voi lähettää siis sähköpostitse osoitteeseen raportointi@nordea.com. Sinne voi laittaa niin kuin vinkkejä kalastelusivuista, että jos saa jonkun sähköpostin, niin ne voi välittää meille kuvakaappauksia erilaisista huijausviesteistä, niin me niitä tutkitaan ja tehdään myöskin toimenpiteitä niitä, että me laitetaan semmoisia niin kutsuttuja alasajopyyntöjä niistä, että ne saataisiin myöskin pois sieltä verkosta nämä sivustot, että niitä kannattaa kyllä meille ahkerasti ilmoitella. Eli silloin kun tämmöisen viesti saadaan ja me saadaan niin sanotusti ammuttua se tuolta internetissä sitten alas, niin se tarkoittaa myös sitä, että joku muu kun saa sen viestin ja se klikkaa sitä linkkiä, niin siellä näkyy blankkosivu, että se ei pääse sinne, että vaikka olisikin erehdyksessä klikannut sitä ja olisi tavallaan niin kuin riski, että antaa ne tunnukset, niin se on parhaimmillaan, niin se on poistettu se sivusto sieltä netistä, mutta toki rikolliset on aika nopeita sitten, että niitä saattaa olla sitten 10 vastaavaa sivua hetken päästä siellä, että se on sellainen ikuinen kilpajuoksu siinä. Kyllä. No me olemme nyt pankin tilaisuudessa, mutta mitäs rikosuhripäivystykseen, mistäs kaikesta sinne tulee soittoja ja posteja? No meille oikeastaan yhteyttä ottaa nimenomaan nämä rakkauspetoksien uhrit tai heidän läheisensä, jotka niin kuin on huolissaan siitä. Ja sijoitushuijauksissa myös otetaan paljon tätä tietojen kalastelua tulee ja sitten kaikkia näitä tekstiviestihuijauksia. Ihan oikeastaan laidasta laitaan. Se, mistä me lehdistä luetaan, niin kyllä se meilläkin näkyy. Määrä lisääntyy kaiken aikaa. Määrä lisääntyy kaiken aikaa, kyllä. Onko siellä raha aina takana? Rakkauden takanakin saattaa, tai on varmaan raha näissä tapauksissa? Kyllä näissä tapauksissa kaikissa, että ne on petosrikosnimikkeellä ja kyllä niissä sitä rahaa on tavalla tai toisella sitten pyritty saamaan tai useimmiten saatu jo siinä kohtaa, kun meihin ollaan yhteydessä. Niin harvoin varmaan ennen rahan lähettämistä on teihin yhteydessä vai? Joo, että joskus on tilanteita, että on saattanut kerran lähettää rahaa ja silloin me tiedetään, että sen kynnyksen yli on jo menty ja silloin me koitetaan sitten vaikuttaa siihen ja meilläkin on verkkosivuilla nimenomaan romanssihuijauksiin liittyen sellainen testi, että voi käydä testaamassa siellä, että mitä on tehty ja miten hänen on oltu yhteydessä ja millä tavoin, että saattaako olla niin kuin
tullut huijatuksi tai näin, että koitetaan kaikin tavoin koittaa estää ja aina muistutetaan sitä, että miksi juuri sinä olisit se, johon on otettu kaikista maailman ihmisistä yhteyttä, että semmoista kyynisyyttä kyllä valitettavasti täytyy näissä aika paljon pitää yllä. Tämä on itse asiassa monesti niin kuin tyypillistä myös, että asiakas ei välttämättä itse tunnista sitä, että on ehkä tietää jostain vaikka romanssihuijauksista, mutta ei osaa niin kuin yhdistää sitä siihen omaan tilanteeseen. Että tämä on niin kuin mielenkiintoista niin kuin tavallaan, kun miettii, että miten ihmisen aivot toimii. Että ei näe sitä omaa tilannetta samalla tavalla kuin sitten joku ulkopuolinen. Niin. Ja tuossa kun mainitsit sitä miesten reagointia, niin tunnistan kyllä hyvin, että useat niin kuin varsinkin tämmöiset lähes keski-ikäiset miehet, niin kuin sinä ja minä, niin on kyllä hyvin torjuva. Ja tavallaan, että mitä sä tuut oikein neuvomaan ja mä teen omilla rahoilla, mitä haluat. Ei tarvitse neuvoa, joo. Niin ovat hyvin jyrkkiä kyllä siinä ja että se on se kiisto on kyllä erittäin vahvaa ja myöskin nimittäin. Niin, onko tämä jotenkin suomalainen ilmiö? Niin, tämä tämmöinen minä itse. Niin, jääräpäisyys ei tarvitse auttaa. Se on tietty kehitysvaihe, mikä yleensä on siellä taaperoiässä. Minä itse vaihe jäänyt päälle ehkä, joo. Taantuu sille. Joo. Niin. Ja Etelä-Pohjanmaalla erityisesti. No joo, joo. Ja sitten mä luulen, että siinä on myös se, että jos on jo sijoittanut tai lähettänyt rahaa, niin tavallaan niin kuin lainannut, niin sitten jatkaa sitä, koska toivoo, että saa takaisin ne jossain vaiheessa ne rahat sitten kuitenkin. Siitä alkaa semmoinen limbo. Joo, että on semmoinen niin kuin toive. Ja sitten jos romanssihuijauksissa joskus käy niin, että jää vähän niin kuin koukkuun niihin romanttisiin viesteihin ja puheluihin, vaikka jo aavistaa, että tässä on huijauksesta kysymys. Että me ollaan ihmisiä ja ne voi ruokkia sitä omaa yksinäisyyden tunnetta nimenomaan sitten. Niin mä ajattelen, että nämä samat ilmiöthän on siis muissakin ihmissuhteissa. Tullaanhan me niin kuin petetyksi ja huijatuksi muissakin ihmissuhteissa kuin näissä nyt, mistä me puhutaan. Että jos ajattelee vaikka väkivaltaista parisuhdetta, niin siinähän on samanlainen ikään kuin, että mä oon panostanut tähän niin paljon, ikään kuin voimakas toive siitä, että jospa tämä tästä kääntyisi parempaan päin. Eli sielläkin on häpeää keskeisesti. Sielläkin on häpeää ja sitten se voimakas niin kuin tämä, että ihmisellä on siis kyky torjua todellisuutta tosi vahvana, niin kuin mä ajattelen just näissä romanssihuijauksissa, että kun niin kuin viranomaiset sanoo, läheiset sanoo, mutta voi olla niin, että se psyyke ei kestä sitä todellisuutta ja silloin pitää kiinni vielä siitä. Älkää viekö sitä pois. Täällä on mielenkiintoinen kysymys myös. Nordea on iso konserni. Kuinka pankki varmistaa, että henkilökuntaan ei ujuttaudu rikollisten avustajia tai rikollisia? No kyllä meillä aika vahvat järjestelmät on ihan lain puolestakin, eli kaikesta jää jälki, mitä me tehdään myöskin pankissa, että se on kaikki on tarkastettavissa ja näin, että kyllä se, ja kyllähän tietysti tutkitaan, että ketä tulee töihin ja tehdään yhteistyötä eri viranomaisten kanssa ja muuta. No, ja tämä on niin kuin tiedostetaan tämmöisellä alalla ja tämmöisessä organisaatiossa, niin tämä toki niin kuin tiedostetaan tämä uhka, että eihän mikään organisaatio ole niin kuin turvassa siitä, että siellä on mätäomena, joka käytännössä sitten niin kuin väärinkäyttää sitä omaa asemaa. Että kyllä niin kuin näihin niin kuin panostetaan myöskin niin kuin sille, että niin kuin koulutetaan myöskin henkilökuntaa. Aivan oikein. Toisaalta mikään muu organisaatio ei ole niin lähellä ihmisten varoja myöskään kuin pankki. Niin, se on ihan totta. Ymmärrettävä huoli. Ja kyllä sitä on niin kuin tutkittu, että kyllä niin kuin rikolliset tuolla maailmalla niin pyrkii ihan aktiivisesti myöskin niin kuin tekemään sitä, lähestymään henkilöitä, niin kuin, jotka on niin kuin esimerkiksi pankissa vaikka töissä. Että kyllä se niin kuin sinänsä niin kuin on vakava asia ja sen takia siihen kiinnitetään tosi paljon huomiota pankissa, että on kontrolleja. Hyvä. Meidän keskustelumme ei ole loppumassa, mutta lähenee loppua, niin yritetään tämä jäljellä oleva aika katsoa tulevaisuuteen, löytää vielä vähän niin kuin keinoja, joilla huijauksista toipuisimme tai pääsisimme irti. Oikeastaan täällä mennään sinne yhden yleisökysymyksen kautta. Miten päästä irti huijareiden vaikutusyrityksestä, joka vetoaa tunteisiin tai jopa painostaa? Mistä voima irtautua sanomalla ei? Hyvä kysymys. Eikö? Tosi hieno.
Ensinnäkin onnittelisin kysyjää siitä, että hän tunnistaa tämän. Hän tunnistaa, että hänen tunteisiinsa vedotaan tässä. Ja niin kuin sanoin tuossa mun esityksessä, että ihmiset vaikuttavat toistensa tunteisiin ja suurin osa hyvän tahtoisella tavalla, mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin 1/100 on psykopatiapiirteinen ja haluaa hyötyä toisista, joten ehkä sen muistaminen vaan, että olemme alttiita toisillemme, jokainen meistä ja tavallaan sen oman haavoittuvuuden muistaminen on mun mielestä suojaava tekijä. Niin. Mä sanoisin myöskin, että kyllä se niinku ystävien tai tuttavien kanssa niinku jutteleminen näistä, että eihän tätä tarvitse itse langeta siihen, että jos on jostain iltapäivälehdestä lukenut jotain tai muuta, niin sitä kun tavallaan sparrailee. Ja myöskin sitten, että kun se kertoo se puhelin kädessä kuitenkin yleensä monta tuntia päivässä monella, niin osoittaa jonkinlaista mielenkiintoa ja kiinnostusta siihen, että kirjoittaa vaikka sijoitushuijaus Google-hakuun, niin sieltä löytyy erilaisia tarinoita ihan hirmu paljon ja englannin kielellä löytyy vielä niin kuin vaikka mitä tai kirjoittaa joku Nigerian scam tai jotain muuta, niin sieltä löytyy kivoja tarinoita, että ilman, että tarvitsee itse lähteä kokeilemaan, että joku muu on jo mennyt niihin huijauksiin. Mutta tämä, että jos niinku löytää itsessään siitä tilanteesta, että on niinku huijattu, niin kyllä se niinku tuntuu olevan tosi vaikea niinku ihmiselle. Et mekin monesti niinku on esimerkiksi, jos on joku rakkaushuijauksen uhri, niin se ensimmäinen ohje on se, että nyt lopetat sen yhteydenpidon sen ihmisen kanssa. Ja se tuntuu olevan niin kuin tosi vaikeaa, että siinä kyllä niin kuin ollaan koukussa siihen. Ja osa niin kuin jopa tiedostaa, että kyllä tämä varmaan on huijausta, mutta en mä voi lopettaa tätä. Että nämä on niin kuin tosi hankalia, vaikeita niin kuin asioita. Että silloin se antaa enemmän kuin se kuitenkin ottaa. Tulee vielä mieleen toi justiin, että jos voisi koittaa niin kuin hakea lisää kontakteja, sosiaalisia kontakteja, että tavallaan just tämä, että puhua usealle ihmiselle tästä asiasta, niin se voi auttaa ikään kuin katsoa sitä vähän ulkopuolelta, sitä omaa tilannetta, mikä voi sitten auttaa irtautumaan. Ja mä luulen, että se irtautuminen tapahtuu luonnostaan huijarin toimesta, kun ei lähetä rahaa, ei vastaanota rahaa, ei sijoita. Voi rupatella mukavia niin kauan, mutta ei se kauan se huijari sitten. Hän kokeilee erilaisia konsteja ja muistaa myös se, että vaikka kuinka kerrotaan, että mä oon joutunut nyt onnettomuuteen ja mä en pääse täältä sairaalasta pois tai jotakin, että tarvitaan kiireellä rahaa. Että ei missään tilanteessa, ei koskaan lähetä sitä rahaa mitään kautta. Niin tosiasiassa asia hoituu kyllä itsestään, että ei se huijari jaksa niin kuin loputtomiin sitten koittaa eri keinojakaan, mutta että pysyy vaan tiukkana siinä. Mutta se ei ole helppoa, se ei todellakaan helppoa, mutta että se on ehkä sitten se keino. Ainakaan, ettei tule lisää huijatuksi. Tunnetasolla toki. Aika iso ongelma meidän yhteiskunnassa on yksinäisyys, erityisesti ikäihmisillä. Eli jos me pääsisimme taklaamaan yksinäisyyttä, me pääsisimme myös vähentämään tämän tyyppisiä ongelmia. Ihan varmasti on juuri näin. Ja kyllä sen verran täytyy niin kuin myöskin peräänkuuluttaa sitä, että se missä ihmiset niin kuin oikeasti törmää näihin huijauksiin, niin se on sosiaalisen median alustat. Että kyllä mä niin kuin penäisin sitä vastuuta myöskin näiltä jäteiltä, joiden alustoilla tätä tapahtuu, että siihen oikeasti olisi sitä halukkuutta ja myöskin niin kuin selkärankaa niin kuin poistaa sitä sisältöä, koska sosiaalinen media on täynnä erilaisia huijauksia. Ja sen kun jo tietää, että siellä on täynnä valeprofiileja ja niin kuin joka ikinen alusta, että lähtökohtaisesti siellä ei ole mikään totta, niin sitten... Niin, sen tiedostaminenkin auttaa niin. Että lähtökohtaisesti kaikki yllättävät yhteydenotot ja kaikki mainokset ja kaikki uutiset ja muuta, niin kyllä. Voi sanoa, että ei nyt kyllä kannata suoraan sitä ehkä. Että sitä ei kannata semmoisena niin kuin luotettavana tietolähteenä niin kuin pitää yhtään millekään. Kehottaisin vielä teitä kauniiksi lopuksi yhdellä ajatuksella, muutamalla sanalla tiivistämään sen, miten me voisimme elää turvallisempaa, huijausvapaampaa lähitulevaisuutta. Jos mä saan aloittaa. Ole hyvä. 2-3 sanaa. Joo. Silloin kun käytät pankkitunnuksia, niin keskity siihen, mitä teet. Ota se oma aika siihen. Some kiinni ja lenkille ulkoilemaan. Huolehdi itse niistä omista tunteista, niin on helpompi ikään kuin pysyä immuunina niille vaikutuksille.
Katsomme rikosuhripäivystyksen. Hyvänen aika. Pankki tyhjennettiin jo. Sepä meitä huolestuttaa. Kesken lähetyksen. Tapahtuiko se tämän tilaisuuden aikana? Kai tapahtua. Joo. Älä oikeasti, niin kuin sanoin, älä lähetä rahaa, älä vastaanota rahaa, älä sijoita, älä avaa tuntemattomia linkkejä. Niin kuin oikeastaan niin kuin aika paljon on kieltoja. Älä tee sitä, älä tee tota. Kaikki, mikä tulee somen kautta tai tekstiviestin kautta. Niin, Ja varmista. niin, nimenomaan. Kiitos vinkkeistä, kiitos keskustelusta, taisi tulla loppukevennyskin siinä. Ja kiitos teille, hyvä yleisö, kysymyksistä. Kaikkeen ei tietenkään ehditty vastata, mutta kysymykset ovat tallessa täällä ja säilytetään pankin holvissa ja vastataan, kun aika on, tai ainakin ne käsitellään. Oikein paljon kiitoksia myös kaikille teille, jotka seurasitte tätä lähetystä siellä maan eri kolkilla, Nordean tiloissa, Nordean illassa tai kotisohvalla live-tilaisuuksissa. Keskustelut aiheesta tai niiden liepeiltä jatkuvat tietenkin. Ja nimenomaan siellä tilaisuuksissa eri puolilla Suomea teillä on mahdollisuus vielä syventää nyt kuulemaanne. Nyt studiolta oikein mukavaa kesää, oikein hyvää illanjatkoa. Pidetään huijarit loitolla ja pysytään hereillä. Hei hei.